Tää on se mitä saa sitten kun puhuu naisista pahaa. Joo, se oli aikamoinen päivä tänään. Musta tuntuu, että mä oon niinku ollut 2 viikkoa täällä jo. No, mä oon ihan väsynyt. Samalla tuntuu aika rennon. Nyt mä oon vähän jetlagia tästä näin. Ja tuolta se lähtee. Täällä se lähtee yleensä mulla. Tää on mangaa. 1 jangeli ja... 1 elefantti. 1 elefantti ruoalla. 1 elefantti huoneessa. Missä se on? Mutta jätkät nyt nukkuu. Me vedetään iltapalaa. Kokeneet, no joo, mutta kokemuksella saa vetää. Kokemuksella saa vetää yhdellä pienellä asialla. Sit mä menen tuohon nukkuun ja huomen lenkille tuutte näkee, niin tää on niinku realismia. Ei tässä kukaan mikään tiedä, että se täydellinen on. No se on mikä huomenta päivää. Niin, jatsaa kahvia. On kiva, että jatkat nyt herästäis näin. Käytiin herättää perjantaina. Katrasta ja emmehän on tää nukkumassa saatana puolipäivää. No, jetlagit veke. Onko nyt selvä? No mä sain ne tossa potkittua. Mikäs täällä on meininki? Maistuuko unet? Nyt maistuu kyllä unet uudestaan. Mä heräsin kyllä Joo. Ei mutta nyt kun mä heräsin silloin saanut 100 niin... Ei se on satanut paljon vai? Joo, nyt ei kyllä lähteä juossa sateessa. Mä olin sillä, että... Oletko sitä syönyt? Ei ole syönyt mitään. Ota kahvit tässä, sit lähdetään syömään. Eikö siellä saa kahvia? Niin. No mennään tuohon, tiiätkö, joo, tuossa on toisen puolella sitä taimaalaista safkaa. Joo. Joo, laittakaa vakavat päälle, niin lähdetään. Mitäs toi on? Ai, ota siitä huikka. Saivaas tehdä. Tappa. Joo, se on niinku kahvi, tää on energiajuoma. Niin tää oli se, missä on sitä kofeiinia. Joo. Avaamata. Joo. Niin on niitä eilisiä, sä ostit sen. Kun ei viiti yöllä juoda, kyllä se niinku... Pitää aamulla totta. Eikö se maistu hyvälle? Ei tää mitään pahaa oo kyllä. Vähän semmonen... Ensin on semmonen pehmeä, mut sit tulee semmonen joku... Joo. Nyt sit onkaan. No mä vedin tota eilen illalla, mutta kyllä mä hyvin untasin. Joo, kyllä se on luonnostuotetta. Joo, no ihan kattomia. Mitään pahaa. Mistä onks tää niinku... Siis kaupasta vai? Joo. Mä laitan, hei, mihin aikaan Jukka tulee? Niin se tulee vasta huomenna. Kato, kun se olikin hyvä, kun me lähdettiin kato silloin, koska kun Hongkongissa joku konevissi oli jotenkin kolhittu. Mä on kello Suomessa tähän aikaan. Eikö se on nyt jo? Mulla on tässä mullahan on tässä mulla on tälleen, kato, mulla tulee molemmat tähän näin. Miten se joo Tinderi eilen? No mulla on itse asiassa se, nyt on meininki. Mä varmistin Grudamilta, mutta tää oli ihan, Grudam ei itse asiassa dumannut. Mä sanoin, että mä tuon sen reenaat tonne yhden daamin. Tässä on yksi ihan kiva daami, se on vaan tänään Bangkokissa, se on pyys vähän rannalle käydä. Ei, mikään muu ei tuu sanoa meidän. Ei, ja mä sanoin, bro, ei mä sitä niinku mitään rupea sekoilemaan senkaan, mutta siis kyllä se tuo reenaa, jos se haluaa. Kyllä se treenaa voi tulla. En mä senkaan rupea tuo pyöriin mitään, niinku se, ei tästä tuu mikään. Mitäs Sampan? Vai valvoitko myöhään? Ei, runkasit sä täällä? Se oli kyllä, se soitti se eilen puhelu, vai vitsi, ihan Soittiko se? Siis toihan, ei kun tää soitti mulle. Et Joona, nyt se laittoi viestiä. Se laittoi mulle viestiä ihan paniikissa. Joo, ei oo hätää, Samppa. Laita sille viesti vaan, että... Että valmentajalle myös. niin, että tuo vaan valmentajalle myös jonkun. Sit voidaan nää diilit sopia. Mut joo, ei... Voidaan closea. Niin. Mut hei, teepä toi myöhemmin, lähdetään syömään. No mietin, että sais tän puhelimen kato. Ota mukaan siinä kone, ota siinä ravintola mukaan, noniin. Lähdetään. Ravintola mukaan. Ravintola mukaan. Mut siis nyt ei jotain taikkuruokaa tai... Joo, taikkuruokaa. Nyt kun Pena ja Joona alkaa olla vihannet, ette halua nähdä sitä. Niin, mulla oli oltu ajan hereillä, jos mä en oo syönyt
treenin jälkeen mä söin nuudelikeitto, mutta Joo. nuudelikeitto ei oo sama kuin koko ruoka. Se on semmonen snäkki, se on snäkki vähän niinku. Samppa ottaa siitä vähän kierroksia tähän päivään. Jätä se tolleen toi paita, niin Jätänkö? joo. Näyttääks hyvää? Toi on ihan hyvän näköinen noin. Pena naura mulle. Joo, mutta sä ootkin Penan seurassa, kato siinä, niin kyllä se voi olla, että se on vähän hassu. Ei, se on ihan mulla on hyvä väliä. Tykkääks noi taimaalaiset sun töitä? Jos menee syömään, ei kohdasta 10 senttiä. Niin just, tykkääkö? Tykkääkö? No joo, tykkää. Toi on just se, mistä ne niinku haaveilee. Aito forssalainen. Joo, aito forssalainen. Olen nähnyt unta just, että vaaleihminen olisi tolleen. Joo, just Oon tollain. nähnyt vai? Joo, joo. Viime yön näki. Niin. Ai vittu. No jostain syystä sun kimpussa nuo daamit pyörii täällä. Setä joo, Joo. näyttelee laitteita. Niin, no joo, sekin, mutta Se nyt on se... ensimmäinen forssalainen koko maailman historiassa tässä kaupungissa. Tää on itse asiassa, ja siksi se on aika ainutlaatuinen. Setä joo. Kattokaa, niin ja kato... Uncle. Siinä oli... Uncle Joona. Mitä? Uncle John. Uncle John. Mut hei. Toi sun näytte nyt ihan armeijakin ajattelee, kun sä petasit toi sun petis, niin... Punkka kyllä niinku aivan pähjä. Joo. No hei. Se ei tormeja käynyt vielä. Ei ne ottanut mua. Ei oo vielä ottanut sisään, ei oo ihme, kun et sä osaa petaa Ai sänkyä. mitä niinku ei ottanut? Ei ottanut vielä. 2 Ois se vuotta mennyt? tuli lykkyä. Oisit se mennyt vai? Ai lyppyä tuli? Joo. Siis miten tää voi olla näin hankalaa tää lähteminen, mä en taju. Jumalauta, tässä on taas mennyt 20 minuuttia. Siis, muutenhan mulla on ihan sama, mutta siis mä ihmettelen niinku, mitä sä Joni menit tekee? Mutta on vähän kookosmaitoa täällä. Miten sä voit, kun me mennään nyt syömään, niin sä oot ollut tossa tietokoneella, sit sä jotain härväsit tossa. Mä oon ADHD. Niin, ja sit sänkykin näyttää siltä, että no ei se nyt itse asiassa mitä mä nyt tässä en mäkään pedannut, mutta... Mut lähdetäänkö vaikka syömään nyt, jos se... Pitäisikö meidän ottaa sit sellainen tavoite tähän, että punkka laitetaan siistiä kuntoon kun herät? Niin, no se helpompi, sit sä ei Tuossa tarvitse... näyttää tuossa pienit haimaanalle. Niin, näyttää sisällä. Joo, on hiljaa, se nukkuu. Oi jumalauta. Jos me tästä nyt päästäis lähteen, niin se ois kyllä... Oli. Joo, en mä tässä nyt ruvennut sekoilemaan, enkä mä nyt... No niin. Miltä näyttää? No kehitettävää on. Mut ei toi on hyvä alku. Tosta on hyvä lähteä. Paikallisia, jos me sai mun paitaa täällä. Ei, se on ihan fine. Kato, kun ei sillä ole mitään väliä. Se on ihan fine. Mäkin vedän tällä hihattomalla. Okkidoukki. Nyt se on lukas. Meni kiinni. Näytti hankalalta. Mut hyvä. Pieni tällainen palapeli tähän aamuun. Joo. Sulla oli mennyt siis reenit nyt. Runanen oli sitä mieltä, että sun reenit on mennyt eteenpäin. Joo, ne meni tosi hyvin. Mitä te teit? Me vedettiinkö me 4 vai 5 erää pelaa? Ei se mulle puhu, mutta en mä nyt oikeesti... Musta tuntuu, että koko ajan ja sit vedettiin vatsoja aina välissä. Okei. Ja aika tekniikkapainotteista, ei ollut mitään repivää, et sai hyvän startin. Semmonen herättelyjumppa, mut Kyllä kaikkea. vittu vähän harmittaa, kun en tullut reeniin. No muakin harmittaa. Mä vielä sanoin, että salettiin olisi jätkät voinut olla kiinnostuneita, mutta ei se... Mulla oli hyvä reeni tossa sängystä. No, mut jätkä nukkuu hyvin. Mä nukun oikeesti hyvin. Pakko kyllä sanoa, että oli Joo. ihan tärkeä toikin nyt oikeesti. On oikeesti. Nukuttiin. Siis, mulla oli eilen jalat ihan tukossa. Mitä? Ei oo enää. Antti on. No lantia on aina tukassa, mutta se on aina tukassa. No mutta on hyvä, että saitte nukuttua. Se on tärkeä. Ei tää nyt on niinku just... Kyllä mulla vähän tuli paniikki, kun heräsin 10:00. Sitten mä mietin, että vittu piti olla reeneissä jo ajat sitten. Joo. Mä koitin soittaa sulle silloin 10:00 ja Joo. vittu ihan paniikissa, mitä tässä tapahtuu. Joo, me oltiin silloin jumppaamassa, niin ei se... Mut siellä ne ihmettelee, oottelee Joo. salilla, että missä vittu Mä ne on. katoin aamulla ja... No siis mä heräsin kun 7, mutta sitten mä katoin.
Reeni sataa ja no Reene ei sit tuu, niin mä en sit jatkunut. Joo. Sä et oo herännyt missään vaiheessa. Heräsin. Joo, hyvä se. Sä et oo missään vaiheessa ollut hereillä. Joo, mä sanoin muuten Krudamille, että sit kun se Joni tulee sinne, niin katokki, että se tekee. Että se voi rupea siellä jotain niin se... Joo, se on nyt hoidettu, että se on sulla. No niin. Ja sit siellä, tiedätkö, mähän itse asiassa... Heräsin ite jo 6.30 ja mä kävin kattoo ulkoa, sato kyllä vettä, että se on ihan totta. Ihan ok, ei käyty nyt niinku juokseen ja näin, saitte sen. Sitten 8, se oli jotain, olisiko se ollut, sitten mä aloin miettiä siinä, että okei, että kyllä mä teidät pyydän ennen, mutta sitten soiteltiin ton Pokinkaan ja Pokki teki päätöksen ihan hyvin, että nukutte. Niin ei siinä mitään. Kyllä mä sit viestin laitoin. Mut ei siinä mitään. Illalla tai iltapäivä? Illalla, joo. Mä oon ihan samaa mieltä. Mitä? Mä laisit viestit, joo. Mä oon ihan samaa joo, niin sä yhdyt siihen viestit. Se oli ihan... Sulla ei ollut mitään vastaan sanomista. Ei ollut. Haisee muuten Xania-bis jonkin verran. Aita? Haisee Xania-bis jonkin verran. Onko ne? Okei. Mäkään haista mitään. Kakka haisee. Forssa haju. Forssa nenä. Ai vittu, koki haisee. Forssa. Joo, kakka haisee. No niin, nyt lähdetään. Moro. No ei olla, vittu. Älä valehtele, kuka on reenannut ja kuka ei oo. Tässä oli semmonen homma, että coach ei herättänyt. Niin, tai no tässä kävi niin, että toinen coach teki päätöksen, Meillä että... tuli päätökset, että nukutaan nyt, mutta kyllä me mennään illalla, don't worry. Jatketaan. Mennään illalla voit kyllä oikeesti, eiks mä? Joo. Ei, kyllä te illalla menette jumppaan, mutta siis se on herättelyjumppaa alkuun. Pääsitte vähän messiin. Ja sit kyllä me mennään saunaan ja kylmään. Joo, ilman muuta. No niin. Oikeesti toi oli hyvä call, koska nyt Pakko kyllä sanoa, että oli ihan hyvä call. Aluksi vähän harmitti. Äijä soitti, että mä oltiin tuo reena. Mä että mitä vittu. Joo. Kaikki hyvin. No mut ei tässä ollut Tää oli mitään. oikeesti ihan hyvä. Miettii. Niinku pidemmän päällä toi pidemmällä tähtäimellä taas kuitenkin tää on niinku eka päivä aika lailla vasta. Jep. Kyllä. Nyt on vielä keretty oleekaan. Niin. Hyvä tästä. Tästä tulee erittäin. Kyllä me saadaan täältä mun massua vielä pois. Joo, hei pakko. Mä söin noit oikeesti noit herkkuja eilen, niin on pakko tehdä tänäänkin jotain. Niin oikeesti turvotus lähtee nopee tossa. Tulee huono omatunto tällaisesta syömisestä. Me se aika paljon hikoiltiin aamulla itse asiassa kun vedettiin toi jumppa. Hei nyt pidäpä hetkeä. Pidät sä ilmastointia päätöksen ollenkaan? Ei. Siis mulla asuu yksi lukiofrendi täällä. Joo. Yksi Tuulia. Okei. Niin siellä on paljon mimmifrendejä tähän. Joo. No se on ihan kiva. Elikkä musta ei Joni oo. voisi järkkää meille vähän oltaas muihin. Niin, no toihan kuulosti vähän siltä, että periaatteessa... Vähän semmonen... Se asustelee vaan tuolla. Ai nyt tuli vähän rystypuolen suotto. Se mun mielestä... Ai ettei ollutkaan mitään, ei ollut ensinnäkään frendejä eikä ollut sit mitään OnlyFans-frendejä ainakin. Itse asiassa on, mä voin näyttää. Tää tuli vähän rystypuolelta tää syöttö huonoon paikkaan. No joo, Syötti suoraan avojääpommiin. joo. Nyt sieltä ei mitään todistusaineistoa. Tuulia, kato. Tuulia on mun... Aha. Me katsotaan tää tulee nyt tähänkin, että mainostusta, mutta ei me kyllä voida mainostaa ilman, että Tää on Thaimaasta. joo, se on kyllä Tuulia joutuu nyt bungaa tästä pikku siivu. Silloin olisi kyllä... Mä en tiedä missä kaupungissa se niinku oleskelee. Mä voin laittaa viestiä silleen. Siis Tuulia on tosi mukava. Joo, no ihan varmasti siis, joo. Se on tosi sellainen niin... Oli se ihan mukavan näköinen. Pirtsakan näköinen, kyllä. No niin. Tuulialla on vähän semmonen sanotaanko... Miesmaku on semmonen... Sanoit... Itse Joona voisi olla aika hyvä siihen itse asiassa. Älä. Joo. No mimmonen, sano nyt mimmonen se on. on. Final boss. Niin. Final boss. Niin, se on aina joku romanialainen, joku sellainen hulkki. Okei. Joo, mutta Mut nyt se on taas ok? sinkku. Niin. Okei. Se olisi Joona oikeesti vähän aina iskeä sitä oikein. Vai vähän voisi. Ai no joo. Se on nyt just Jalla. Sitten me ei muuta kuin menoksi. Tässähän on pedattu sänky näin. Noniin. Tää on tosi hyvä reppu oikeesti. Siis mun faija, kun se vetää jotain, tiiäks, taktista ensiapua. Tiiäks niinku, onks se jotain... Eikö tää oo inkkireppu tai vähän niinku? On vähän niinku sellainen, että mä jätin ton vaan. Tästä vois kuvitella, että sä oot käynyt armeijan. Mut en oo toi mun faija, kato kun silloin toi... Toi on hyvä reppu.
just reissua. Mut mä en tiedä mitä meinaa taktinen ensiapu. Se on vissiin jotain niinku, kun se on niinku töissä lanssis. Sit se tekee taktista ensiapua vissiin. Osaaks joku selittää mitä se on? Vähän niinku semmoista. No pyssyillä sitten ensiapua. Okei, joo. Tiedätkö, että on ne varusteet? Niin. Menee tiedätkö paikkoihin antaa, siis mä sain, jos tarvii ensiapua. Mä sain itse armeijasta tän E2. Onks se E2? Se taistelupelastajan koulutus. Eiks se oo? Onks se E2 vai ei? Olit se niinku siis ihan lääkintäjoukoista? En, mut siis mä olin panssarivaunun kuljettaja ja ampuja, mut mun piti saada sit se taistelupelastajan niinku koulutus. Saaks mä kertoa mitä tekee? Että mä pystyn niinku pelastamaan. Saaks mä kertoa? Jonil jää nyt juttu kesken. Kerro nyt vaan, kun saa paha. Ensihoidon osa-alue, joka on suunniteltu toimimaan korkean riskin tilanteissa, kuten poliisin erikoisryhmien tehtävissä, joissa on ampuma-aseita. Tiedätkö, että neillä on ne vähän niinku suteet kanssa ja sitten ei ne sinne mene niinku sotimaan. Et jos joku Kontulan nisti alkaa ampua, niin sitten tiedätkö, en mä tiedä milloin se menee. Sitä se tykkää. Alright. Joo. Ihan makea. Joo. Sekin on vähän pipipäästä, mutta tässä vähän kaikki. No kaikkihan me ollaan. Niin mitä hommia sä teit? Siis kaikilla on varmaan ADHD. Mä oon ollut sotilaspoliisi, mut sitten joo. Ja sit mulla on itse asiassa siis varmaan papereissa, mikä se on se? Sano nyt mikä tää on tää. C-paperit se on. Älä rupee nyt hei, junior. Mikähän se on? Siis ei vitsi, miten se? Ei viestimies. Sotilaspoliisi. Mä oon sotilaspoliisin koulutuksen käynyt, mut sit siinä, eikö siellä samasta se on viestikomppaniasta mä oon niin. Hyppynarua tänään. Se uuteen juoma toimii. Oi. Saatteko kuvat? Kansa on venannut tätä. Koko skene on venannut tätä. Osa, mennään. Yeah. Hedelmiä. Tää on iso tää Tätä pystyy monta paljon. Ei tuon se sydän, niin se ei saa. On tänne palaset sieltä. Onks tää mitä tää on? Mango. Kannattaa olla yhteydessä se. Saa ne kaikki kielet. Pitäis mun mielestä kirjautua. Mä oon ollut täällä salilla since 2017. Siitä asti kun mä oon tullut tänne, 30-40 matsia on otettu siinä 2017 lähtien. Ja jotta tonne pääsee kauluseinälle, niin täytyy voittaa mestaruuden. What's your name? Green. I know. How about you? Sky and green. Oh! That's fun. It's in, man. That's all. Who gets one? Okay.ถ้าหมดแรงก็ต่อยป๊อกอ่ะโน่นชกเอา
Niin. Mun painoi mun Ei kyllä niin. 2. Tää on mitä saa, saatana. Tää on se mitä saa sitten kun puhuu naisista pahaa. Just näin. Tää on just sitä mitä saa, me hankitaan se. Nyt tulee turpaa. Ja keneltä se tulee? Naisilta tulee turpaa. Niin, tää Taimaassa ei toimi näin. Joo, ei, ne kuuli mitä oli puhuttu, niin täytyy lähteä. Ei me voi kuin mitään. Yes! Good work! Good work! Ne on kovin hyvä nää Taimaalla. Joo. Me just kirjoittiin, että mitä sä oot mieltä naisista. Ne halus antaa. Okei, nyt otetaan vähän parempi vastuus. Nyt tulee seuraava vastuus. Tuleeks pää vastuusta? Nyt tulee paljon boss. Tää on hyvä. Joo. Hei, hienoa tekemistä. Nyt mä kysyn, jotain tulee höpöttää tämä. Kysy sen näin sama kysymys. Musiikin nää kappaleet. Tosi hauskaa sparrata sunkaan. Joo. Auttaa. Kiitos. Tosi hyvä. Tosi vahvat, kovat lyönnit.
Mutta se on tosi iso, se oli taso, mutta silloin kuntosalli. No niin, jatkat painikaa vittuun. Kyllä, se on siinä. Nyt tää menee. Nyt haetaan palauttaa. Tässä oli niin kuumat tunnelmat. Kyllä, tästä mennessä tuli tehdä, että on hirveä piippi. Pitää muistaa, että Joona, ei kun siis Joni ei ole Suomessa, niin ei voi jää hirveästi taivaalle sen kanssa. Joo, ei todellakaan. Joo, saattaa tulla tässä näin kehän ulkopuolella saattaa olla ongelmia, niin jätetään nää. Jätetään nää nyt. Tässä ei prätkäjengi auta Suomessa, kun ne on annettu. Pitäis mennä. Kyllä se näin on. Nyt ei tässä pitäisi olla sitä valmiita. Ollaan valmiita vatsalihakset enää sitten tuon iltapäivänä treeni. Tarviiko mun tehdä maahan läski kuitenkin? Kyllä sun pitää tehdä valmiita. Noniin, mennään tekemään sitä. Kiitos. Kiitoksia. First day in Thailand training. No, miltä tuntuu? Pahalta. Minkä takia? On vähän tulista. Ainut lääke on syödä lisää. Sit sä et lopeta. No joo. No mua nyt vähän vituttaa. No mikä se on vituttaa, kun sä saat ruokaa? Mä sain joku tämmösen paskan vittu. Älä sit syö heitä roskiin. Tää ei kyllä oo tää on vähän syömäkelvoton. No sit sä et syö. Tila uusi. Tää on pakko Tässä syödä. on niinku, tää ei oo edes niinku tulis, vaan tässä on toi chilin maku liian. Toi ei niinku... Ei saako tuolla, tiedätkö niinku, nyt ollaan saatu ruokaa, niin ei saa nyt. Syö vaan. No mä tilasin ihan ok setin. Tässä on joku niinku, tässä toi chilin maku ei oo ok. Mä oikein dikkaan ton chilin tosta mausta. Ei se haittaa. Tulee niinku hiki tässä. Kyllä niin tulee tosi paha hiki. Mun naama jo ihan. Hei, tää kasvattaa teidän luonnetta. Joo.